Se on Pardonen PS:ltä, moro. Eli lähdetään tekemään uutta videosarjaa tästä ja tällä kertaa olisi teemana vähän niin kuin tämmöset aloittelijan virheet. Eli mä oon nyt filtteröinyt tässä vanhoja käsiä vuodelta 2010-2011 enimmäkseen. Ja nämä on niin kuin semmosia, että missä ollaan hävitty showdownissa. Joten tehdään nyt silleen, että lähdetään katselemaan tästä tavallaan yksi kerrallaan. Näet oli joku 72 yhteensä, mut ei varmaan ihan kaikkia käydä läpi. Et mä aina filtteröin ja tai tavallaan pysäytän tän nauhoituksen ja katselen jaon läpi ja katson, että onko siinä jotain tavallaan syytä käydä se jako läpi, niin lähdetään tästä ekasta, että tää oli oikeastaan aika mun mielestä semmonen tyypillinen käsi. Että tässä ollaan flätätty kasit, niin kun kaikki mahdolliset oppikirjat varmaan neuvoo. Ja sit mennään flopille, niin alkuperäinen aggressori sököttää, joka avasi UTG:stä. Mä varmaan itse asiassa löysin tässä tosi useasti. Syynä on ihan vaan se yksinkertaisesti, että tosi usein meillä on paras käsi tässä. Sitten tässä on se, että niin kun, okei, että no vihulla, tällä vihulla on tässä varmaan, no mikä voisi olla semmonen käsi, mitä se tyypillisesti ei seepettaa tähän. Niin se on yleensä joku taskupari, joku S-kurko mahdollisesti. Yleensä S-kurkokin seepetaltaan tuohon aina. Sitten joku ehkä S10 voisi olla sen tyylinen käsi myös. Mutta kuitenkin ehkä aika semmonen reaalipainotteinen. Et mä luulisin, että jotain JX-käsiä, 9X-käsiä voisi olla jonkin verran. Ja sitten huonompia taskuja kuin mitä meillä on. Mutta lähinnä tässä on niinku bettaamisella, vaikkei tässä varsinaisesti valueta lyödäkään, niin mun mielestä bettaamalla tässä niinku maksimoidaan vihujen tavallaan niinku vihu tekemään niinku mahdollisimman paljon virheitä. Eli jos me sökötetään tähän, niin todennäköisesti vihu pelaa loppujaan optimaalisesti. Ja niin yleensä me ollaan se, joka kipataan paras käsi tässä jaossa. Mutta jos me se epätataan tässä, niin me annetaan vihulle tavallaan mahdollisuus lähteä sököä koolimaan. Mutta kuitenkin loppupeleissä, no okei, mä en oo nyt välttämättä osattaisi ihan suhteuttaa, että mitä pelit on ollut vuonna 2010 NL25, mutta periaatteessa taas voisi niin kuin tavallaan painaa. Jos ajatellaan, että tää vihu lähtee tosta sököä koolimaan, niin sille ei kuitenkaan yleensä ole mitään hyvää tossa. Että niin kuin tyypillisesti kukaan ei lähde ottamaan mitään sökön maksulainia tästä niin kuin esim. Joku S-akka tyylisellä. Ylipäätään tuo boardi on vähän semmonen vedokas ja ilkeä, että aika paljon pelotekortteja. Jos viu lähtee sekö koolimaan, niin mä kyllä lähtisin tässä painamaan niin kuin lyömään positiosta tässä. Ja sit luultavasti, jos molemmat maksais, niin sit mä varmaan monesti en niin kuin jatkaisi turnilla, mutta jos vaan tää maksais, niin mä luultavasti jatkasin barreloimista tosi useasti. Et nyt tässä ollaan sit sökötetty ja asutaan siihen suoraan sit, mut vähän just ilkeä, kun se ei sit kuitenkaan välttämättä oo tässä paras käsi, et no jommalla kummalla vihulla voi olla tässä joku random KX, aika hankala loppupeleissä niin kun sanoa, et jos nyt kattoo vihuja, niin ainakin tällä paistilla tässä voi ihan hyvin olla KX. Oikeastaan mikä vaan KX flätittynä tosta. No tällä sitten varmaan UTG:stä avattuna on. No, kun mä en sit mietin, mitä se ei seepättäis, kun se seepättäis kyllä suurimman osan sen KX-rangesta. Et varmaan joku kurko 9 ehkä. Ja mahdollisesti se S-kurko voisi olla, mutta siinä on se about sen KX:t. Et silleen, kun tää lähtee tästä nyt lyömään, niin kyllä mä tässä yhden kadun ottaisin oikeastaan aina. Et
nyt kun tää maksaa, niin tässä ollaan kyllä aika nihkeessä spotissa. Et mä luulen, että itse asiassa yllättävän usein tässä niin kuin jommalla kummalla on se kurko X. Et nyt kun tässä tulee betsi, niin tää on ihan selkeä kippi. Et mä muistelen, että mä tässä maksoin. Mä katoin tän ja joskus tossa aiemmin, joo mä maksoin tässä. Että tää on kyllä aika kaamea peli, että ei tässä niinku oikeesti biitata varmaan juuri koskaan. Tai niinku, niin, että niinku varmaan lähes aina vihulla on meidän biitti tässä. Että tää nyt on vain just tämmönen, no siis tää on just se aloittelijan virhe tässä käessä, että yliarvioidaan se oma suora. Että vaikka meillä on suora, niin se ei meinaa sitä, että se olisi välttämättä paras käsi tässäkään tilanteessa. Että niinku todella niinku harvinaista, että kukaan tässä enää niinku yrittäisi valuuttaa jotain rataaksia tai niinku ylipäätään tämmöisessä spotissa. Siis varsinkin niinku, no ehkä tässä voisi niinku joku joskus bluffaa, mutta toisaalta tuntuu, että kun ne bluffikompotkin, niinku, ne niinku mahdolliset bluffikompot, niin ne on kuitenkin aika vähäisiä sitten, että niinku, jos miettii, että millaisilla käsillä vihu sököttää ton flopin, niin no joo, ehkä joku taskupari tavallaan voisi lähteä pillittää tossa, mut mun mielestä jotenkin tässä vaan on niinku aika epätodennäköistä kuitenkin loppupeleissä, että vihu bluffais tässä. Niin silleen tää on kyllä mun mielestä ihan standard foldi. Et nyt siellä oli se AK, mistä mä en oikeastaan oo hirveesti yllättynyt, että se oli about hyvin pitkälti ainut käsi, mikä tuntui loogiselta, no sen K9 lisäksi tohon, ja just se siellä olikin sitten, että just semmonen spotti, että parempi vaan antaa respektiä, kun lähtee makselemaan, että mä epäilen, että mulla tuskin tässä on nyt mitään niinku suurempaa ajatustakaan ollut mukana, että mä oon vaan kattonut suora ja niin pakko maksaa loppuun asti. Ja sillä sit et yliarvioinut tässä oman käden ja silleesti. Mut joo, jatketaan seuraavaan käteen sit. No joo, sit vois itse asiassa käydä heti perään tän toisen käden tästä. Tää on itse asiassa ihan tismalleen samaa tyyppinen. Tää on niinku aika täydellinen semmonen esimerkki, että on niinku oikein spevattu huolella. Et tulee flopataan tuo suoran veto. Ja mä luulen, että tässä on varmaan osittain mun short stackkäys tausta vaikuttanut. Et ensinnäkin, no okei, siis en mä nyt niinku kritisoi hirveästi tota C-bettiä. Vai ei se itse asiassa oo C-betti, se on niinku bettipositiosta. Mun mielestä tässä voisi miettiä niinku ihan sitäkin vaihtoehtoa, että vaan checkbackkäis, et monesti naulahaikki on ihan jees tossa ja kuitenkin mielellään tavallaan ottais tossa ilmaisen kortin. Et no okei, vihu varmaan checkfoldaa tohon aika useasti, et silleen. Silleen kyllä niinku, ei tässä mitään, mutta nyt kun betataan näin isosti. No sit sä sitä varmaan petan jonkun puolipottia tuohon ehkä. Musta tuntuu, että puolipottia olisi hyvä just siitä, että se on niinku paljon, että vihu paljon mieluummin lähtee sökö maksamaan sen, kun sökö reissaamaan sen. Ja emme kuitenkaan haluta kohdata sökö reissua tässä, niin sillä lähtisin seivettämään puolikkaan. Yleensä niinku tietää muutenkin, että jos vihu tulee puolikasta pottia, ajatellaan niinku tämmönen joku random vihu tulee tässä puolikasta pottia niinku sököreissaamalla kylkeen, niin yleensä sen range on vahvempi kuin et esim. Jotain 1-2-5 C-bettiä. Tai ehkä tässä tapauksessa just 1-40 C-bettiäkin, että kun petataan enemmän, niin tavallaan vihulle optimaalisempaa sököreissa. Mut siis ylipäätään tässä, no tässä saadaan itse asiassa aika hyvät otsit, kun vihu checkreissaa niin vähän, että mä varmaan koolisin tän luultavasti. Et suora foldikaan nyt ei olisi mikään huono, koska tässä on aika hankala sanoa, että miten autit on taas elossa. Et onks meillä vaan 6 outtia tossa. Et 6 outtiahan ei riitä suoraan, niinku et pitäis sit
pitäis sit tavallaan niinkun joskus pystyä saamaan vihupakkaan, vaikkei niinkun osutakaan siihen meidän vetoon. Et sit jos oletettais, että meidän kaikki autit on elossa, niin about suurin piirtein varmaan saatais. Et joku, mitä me nyt tosta saadaan, joku 18 pinnaa ehkä. Ehkä tuohon turnille 8 autilla. Mut joo, tota niin, niin tässä on sit sovettu, mikä on oikeastaan kaikista hirveen peli, mitä tähän voi tehdä, et nyt käytännössä vihu kooliin meidät niinku setit, kombovedot, tämän tyyliset kädet lähinnä, et niinku. Ja mä en näkis, et tässä nyt niin järjettömästi kippiosuuttakaan, että vihu vaikuttaa ainakin näillä riideillä suht tiukalta. Itse asiassa tosi tiukalta näillä riideillä, mutta mä luulen, että ei se ihan noin tiukka oikeesti oo. Mut kuitenkin niin, tää on kyllä niinku tosi karmea spevaus. Noin niinku omasta mielestä ja varmasti tosi monen muunkin mielestä. Et vihu nyt sit kooliitos ja vihulla oli OS plus Nut FD, että kyllähän toi ihan standard kooli vihulta oli. Toki. Et itse asiassa mentiin yllättävän hyvissä tässä sisään, että meillä oli toi 48 pinnaa, että aika best skenaario, mut väittäisin, että tosi usein tossa, kun saadaan rahat sisään, niin mennään just jotain tämmöstä vetoa vastaan, tai sitten mennään settiä vastaan, että tää oli niinku aika best skenaario loppupeleissä meille. Tässä oli itse asiassa ihan ok pelattu käsi. Ainut mistä mä en nyt tässä en silleen tykännyt, niin oli tää preflop. Et preflopilla, katsotaan nyt tässä, niin tästä tulee aika tämmösen tiukan pelaajan flätti välistä. Sitten tässä on 69-31 ja ylipäätään tosi härön näköinen tämmönen kala. Niin näs kyllä mun mielestä olisi paras varmaan pukkaa suoraan, et toki niinku forbettikin on vaihtoehto, ainut vaan forbetissa on se, että on vajaalla stackillä ja no okei, itse asiassa ehkä forbetilla saattaa olla vähän parempi EV, koska me saadaan tältä joskus flätti. Ja sit voidaan oikeastaan huomioon stackit, niin voidaan survo any floppi ja jos vihu survoo, niin käytännössä melkein pitää koolia any floppi. Et niinku silleen varmaan tota niin forbetti on tässä niinku paras, et forbettaa johonkin 8 taalaa about tai jotain tämmöstä. Mut niinku jos nyt mietitään, et ei oo pelannu hirveesti, niin varmaan niinku paras vaan sovettaa 4 bettinä tässä suoraan, et silleen, mut tässä on nyt otettu maksu sitten, mistä silleen en oikein tykkää, kun meidän käsi on kuitenkin niin hyvää forbetata. Mut näin nyt sitten on tehty, niin tää oli itse asiassa se, mistä mä tavallaan tykkäsin, että donkataan tähän floppiin. Et okei, tuleehan tossa itse asiassa aggressori sököttää, et silleen niinkun tää on ihan standard, mut periaatteessa, no jos nyt ajateltais tää just niin et tää kaveri olisi tässä triipetannu ja olisi sama spotti, niin mä tykkäsin tästä tavallaan donkista. Koska donkki on tavallaan semmonen tosi omituisen näköinen peli tähän floppiin. Et vihu saattaa periaatteessa tässä seota jollain ilmalla reissaamaan tyyliin pienesti yli, mut sit kipata puskuun. Tai sit toisaalta saatetaan, niinku meillä on kuitenkin aika monsterikombo, niin saatetaan saada joku ihan aivopierokäsi puskemaankin tähän. Ja silloinkin me saadaan kyllä niinku, paljonkohan me saatais tässä jotain random komboa vastaan, et no, en rupee kyllä suoriltaan veikkaa, mutta mä pyöräytän ihan nopeasti. Itse asiassa tismalleen sitä, mitä olisin veikannut, eli 70 pinnaa saadaan randomi kättä vastaan tähän floppiin. Mut
se varmaan about samaa, että jos laitetaan just joku Guji tohon. Itse asiassa Gujiita vastaan meillä on paljon parempi, että me näin pahasti dominoidaan Gujiita tähän floppiin. Että silleen niin kun tykkään kyllä tosta donkista. Tai siis, no joo, sehän ei tässä tilanteessa ollutkaan donkki, mutta siis kuitenkin, jos tää olisi donkki, niin tykkäisin siitä. Ainoa, että tekisin sen pikkusen pienemmin, tekisin 5 taalaa. Se näyttäisi vähän semmoiselta viikimmältä. Nyt se on vähän semmonen, pelataanko sitä keistä näköinen. Että mun mielestä toi niinku kommitoi ehkä pikkusen enemmän toi 6 taalaa, kun että jos lyötäis 5. Tai esim. 4,5. Et kansi sille aina vähän näitä miettiä, niinku, että mitä niinku millainenkin sizing viestittää missäkin tilanteessa. Ja tää on just niinku aika tyypillinen siitä. Että nyt kun sieltä tulee reissu, niin totta kai me mennään tässä poikki. Et niinku sama oikeastaan mitä siellä on, niin meillä on ihan ok equity tossa. Et no, settiä vastaan itse asiassa kaikista huonoin equity. Et 25,6 pinnaa, mutta ei auta olla results oriented, että